Tänään mä vien Helmin treffeille ja Helmi ei tiedä niistä mitään. Jännittävää. Mä oon yrittänyt koko ajan kysyä, että mihin me mennään ja mitä mä otan mukaan ja mitä mä puen, mutta mitä vastauksia ei tuu. Ja ei tarvi kysyä, miksi meillä on boksereita ja sukkia kuivumassa telkkaria lampujen päälle. Kysyitkö? Ei kannata. Mm. No niin, mennään. Vihdoin mä saan tietää, mitkä ne on. Niin. Mä voin semmoisen jutun sanoa, että ei tarvi laittaa takkia päälle. Ei tarvi laittaa takkia päälle? Mä oon niin hämmentynyt. Miksi ei takkia? Ei takkia. Eiks me mennä ulos lainkaan? Jäädäks me kotiin? Täällä on kunnolla sadekeli. Ja meillä ei ole takkeja. Okei. Okay. Meillä on tulossa kyyti. Okei. Okay. Mihin? Tähän. Eikö mihin se kyyti vie meidät? No, en mä sitä kerro. Kyyti saapui. Helmi, meissä vaan siltä puolella. Mä yritin koko eilisen illan arvailla kaikkea, että mihin me mennään ja mitä me tehdään, mutta en mä oikein arvonnut varmaan mitään oikein. Tää on ennenkin tapahtunut, että mä oon yllättänyt Helmiä jollain asialla. Ja joskus mä muistan, Helmi on niinku just päivää ennen arvuutellut ja sit se on arvonnut oikein. Mä en mahda sille mitään, että mä oon arvuuttelee. Ja mulla on yksi arvaus. No. Arvaaks mä? Vai en sano mitään? No mitä se on oikein? Mä tiedän, onko se hyvä juttu? Asia, mitä mä tiedän, on, että ei tarvitse takkia. Ja sit mä olin silleen, että otaks mä uikkarit, mennäänkö mä uimaan. Ja sit sä sanoit, että no jos sä haluut. Mulla on noiden perusteella arvaus. Aha. Jos se on mitä mä luulen, niin mä oon tosi innoissaan siitä. Mä en kerro. Niin sä et saa tietää, tiedäks. Nyt tää on sullekin salaisuus. Onks tää muu? Mä vaihoin tän mysteerin. Jep, sä yllätätkin muut. Okei, Helmi, sä sanoit, että sulla on arvaus, niin arva. Okei, koska ei tarvi takkii, ja sä sanoit, kun mä kysyin uikkarit, niin sä sanoit silleen, että voit ottaa tai jotain. Eikö se Jenkkien tyyli isoin kauppakeskus ole täällä New Yorkissa vai? Niin ollaanko me menossa sinne? Hmm. Me ollaan niin menossa sinne. Me ollaan saavuttu kauppakeskukseen, ja Helmi, mulla on luvassa sulle täällä ainakin 5 eri aktiviteettia. Let's go. Innoissaan tästä. Mäkin olen niin innoissaan. Oh my god. Tää on valtavaa. Tää on vaan yksi aula tätä paikkaa. No. Hei, tässä on noin kivat jutut, mitä me mentiin viimeksi. Noin me mentiin viimeksi. Okei, me ollaan saapumassa ensimmäiseen kohteeseen. Ai, tästä otetaan pallo. Siitä pallo. Mä otan ehkä keltaiset. Jotenkin vihreätä valoa tänään. Okei, tässä se alkaa. Treffit. Treffit hyvä aloittaa heti sillä, että saadaan niinku huono mieli jommalle kummalle. Niin, eli sulle. Tää on hyvä, kun täällä on tämmönen avaruusteema, kun mä oon tosiaan noitten alieneitten ystävä. Tosta noin. Ei aivan, aika lähellä. Toi pitäisi olla tosta putottavissa. Santeri ensimmäinen lyönti. Treffit käyntiin minunkin osalta. Oi, aika oi. Lähellä. Siinä on paikka, miksi et lauo. Ai. Ottakaa siitä. Tosta jos en pistä sisään, niin mä annan luovutusvoiton. Kerkäsin sille tämän verran niin kuin jännittää sitä. Oi. Hetkone. Mitäs tässä nyt pääs käymään? Mä annan sun vähän niin kuin etumatkaa, ettei sit tuu niin paha mieli. Okei, tilannehan on nyt niin, että Santeri on siirtynyt johtoon, eli mä pääsen aloittamaan. Ois voinut hyvällä tuurilla. Ei ois voinut. Oho, aika rakee lyönti. Tästä tulee joka kerta semmonen helpotuksen tunne, kun osuu. Vähän kuin vessassa kävisi, tiedäkö. Helpotuksen tunne. Okei, nyt on sellainen rata, että mä lähden yrittää holaria suoraan tästä näin. What? Too easy. Älä jaksa. Musta tuntuu, että Santtu on salaa harjoitellut. Sä oot jonkun treenileirin käynyt. Tää on semmonen rata, että tää on mahdollista saada ykköselle. Tässä on tommonen kiva silta. Nää on niinku mun lempareita näissä minigolfeissa, kun on joku tämmönen hauska este, mikä pitää lyyä. Yes! Ei oo mahdollista! Ei se on siinä! Bro, esit se just kameralla mun holari. Nyt on muuten pelin viimeinen rata ja tää on muuten hankalinkin rata. Ai tää on vika. Tää on viimeinen.
No tää on mahdollisuutta, koska toi on aika hankala. Toi pitää saada tuolta niinku sisään. Aha. Mikä toi on? Ei tarvi suuttu. Ainakaan vielä. Menikö se sisään? Se meni sisään. Älä jaksa. Joo. Kahdella lyönnillä. Kahdella. Nice. Minigolfi ohi. Oliks mukavaa? Oli tosi hauskaa, kiitos. Mitäs peli päättyi? No, peli päättyis 37-43, niin et sä voitit 6 pisteellä. Kiitos hyvästä ja reilusta pelistä. Sä oot kehittynyt. Onneksi olkoon siitä. Haloo. Tää on niinku peililabyrintti. Vitsi, tää on trippaava. Tää on hämäävä. Oh, tää on tämmönen peilikulma, tästä ei pääs mitään. Siis ei, vitsi, tää on trippaava. Täällä näkyy pelin kautta muita ihmisiä. Ja mä en tiedä, että onko noi ihmiset meidän edes vai onko niin, se tässä poika juoksentelee jostain. Täällä soi tarkoituksella varmaan iloinen musiikki, koska jos täällä sois kauhumusiikki, niin sitten täällä sekois. Me ei päässyt täältä ikin pois. Ei niin, kattokaa, tää on loputonta. Oh my god, mikä tää? Oho. Oho. Oi. Onpa hieno. Ei, kyllä tää jatkuu. Venä, kumpaa me edes... Kuulitko mitä mä sanoin? Et kumpaa me edes mennään? Ja tässä on vaan yksi. Me nähdään eksi. Oikeesti. Toivottavasti me ollaan uloskäynnissä eikä sisäänpäätys. Yes. Me päästiin ulos. Yes. Hyvä! Toi oli hyvä. Toi oli sika hieno. Toi oli tosi jännittävä oikeesti. Oi. Täältä vaan leijonia lentelee päälle. Ensimmäiset treffiaktiviteet suoritettu ja sanoit, että sulla on nälkä. Joo, mulla on nälkä. Toi oli hauska. Toi oli tosi kiva. Tässä oli seinä ihan täynnä tarroja. Ja muistan, me laittiin meidän tarra niinku tohon noin. Ei oo enää. Rip. Mut jotenkin osaisin ehkä arvata. No niin. Tässä on niinku kaikki mahdolliset juomavaihtoehdot, mitä voi saada. Ja tää on niin hyvä. Tossa on kaikki juomat. Ja näistä juomista saa vielä eri makuja. Kokis Zero. Puolet Coca-Cola Zero vaniljaa. Ja puolet Coca-Cola Zero limeä. Helmi maistaa ekaa kertaa mun sekoitusta. Mä en edes tykkää kokiksesta, mutta tää Santun kombo on aika hyvä. Mä sain. Santtu ei saanut vielä. Mut mä voin esitellä tässä välissä. Toi on aika hauska näköinen. Näitä vähän niinku köyhät ritaarit pihvit. Tässä on niinku nää pihvit väärinpäin. Ruoan kimppu. Ja se vähän huvittavaa, että me tultiin Mr. Beast Burgerin reffeillä, mutta me ollaan tubettaja, niin mitä sitä voi odottaa? Mä unohin muuten mun laukun sinne golfpaikkaa. Niin, nyt syö ekana ja toivotaan, että se on vielä siellä. On hyvä. Wow, tää on parempi kuin mitä mä muistan. Ehkä nää on kehittynyt. Tää on myös tosi hyvä kyllä. Saatto palasen. Wow, mitä? Ruoka syötyy, annan arvosanaksi 4/5. Oli tosi hyvää. Joo, kyllä mä 4-5, oli tosi hyvää. Ja sit alkaa Helmi Kantola ja kadonneen laukun metsästys. Niin, jännitystarina. Joo, tää tarina kertoo nuoresta tytöstä, joka unohtaa aina laukkuunsa. Excuse me, I left my little brown bag at the minigolf. Ajattelin, jännitys tiivistyi. Tohon sä jätit kerran sen. Sit kerran johonkin tähän. Nyt jossain täällä päin se saattais olla. Nyt alkoi vähän huolestuttaa. Meidän pitää ehkä kävellä tää uudelleen vielä. Hauskaa katsoa tuolta nurkasta. Sitä ei näy täällä. Nyt on vähän epätoivo. Mä kysyn vielä tosta kassalta uudelleen, et ei ketään tuonut sitä. I didn't find it, but are you sure that anyone didn't bring it here? They lost the purse, right? Yeah. Oh my god, thank you so much. Hoho. Sain takas. Meidän tulee vähän epätoivo, mutta no joku oli näköjään tuonut siihen, onneksi. Nyt ollaan nippusitellä kiinni toi tohon. Siinä olisi mennyt treffit pilalle, kun se olisi meidän hukkunut. Löytyneen laukun kunniaksi, aarteen metsästys on päättynyt, niin kahvia. Kattokaa, siis täällä on sisähuvipuisto, siis aivan uskomattonta. Täällä on sisävesipuisto. Joo, tuolla me oltiin Nikon kanssa viimeksi. Can I have the coffee with Charlie D'Amelio style? Vihdoin kahvia. Saatiin Dunkinista. Mä tilasin kahvin Charlie D'Amelio tyylillä, eli secret menu itemi. Ei maistetaan Charlien kahvia. No huhhuh. No, tää on kyllä tosi hyvä. Nyt mä oon vähän niinku Charlie. Me löydettiin tämmönen hauska, mikä tää nyt on, sisäpuisto. Me vaihdettiin Helmin kanssa vähän kahveja. Toi oli jotenkin liikaa. Mä en tiedä miten mä oon joskus ollut noin kova äijä. Toi on kyllä tujua. Okei, mun koko kehon valtasi nyt hirveä huoli.
siellä meidän Airbnbssä, niin siellä on semmoinen vanha, tai no ei nyt vanha, mutta aika halpa semmoinen kahvinkeitin. Niin se on semmoinen kahvinkeitin, minkä voi jättää päälle, se ei automaattisesti sammu. Niin mulle yhtäkkiä tuli semmoinen ajatus, että jätinkö mä sen päälle. Tiedättekö sen tunteen? Tää on niinku yksi kamalimmista tunteista. Nyt mä en niinku pysty mitään muuta ajattelemaan kuin, että onko se päällä? Mitä jos meidän kämppä on siellä tulessa? Me ollaan nyt kaukana. Me ollaan niinku New Jerseyn puolella. Että siellä se liekehtii se meidän kämppä. Ei siis liekehi. Ei saa manifestoida. 3D Art Experience. Tämmöisistä mä tykkään. Tää on niinku 3D-taidetta. Testataan, toimiiko tää. Voi vitsi, varmaan mä oon kirjahyllyssä. Pysyks mä hengissä, jos mä hyppään tohon? Oh my god, toi näyttää hauskalta. Ai. Oi, hyvä. Nyt tulin kotoisiin maisemiin. Petteri kelkka. Jotenkin sä näytät ihan miniltä. Eikä tää niinku vaikuta mun karismaan? Ei vaikuta sun karismaan. Okei, okay, hyvä, hyvä. No vähän vaikuttaa, älkää kertoko. Hetkone, Helmi, sulle käy pahasti nyt. Tuu äkkiä pois siitä, yks käsi menee kiinni. Aika huvittava konsepti. Oi vitsi. No joo, toi on ihan. Näyttää ihan legitiltä. Mä en edes tiedä, mitä tässä on. Mä jää gorilla. Siis tää on niin omituista, koska tässä tää tuntuu ihan niin kuin hölmöltä. Noniin jengi, tänään mennään selvittämään, onko avaruudessa avaruusolentoja? Äijän karisma on nyt aika pieni. Mä oon paljon pidempi kuin sä. Mä oon ihan varma, tässä kamerassa mä oon niin kaikissa pidempi. Sulla ei palaakaan niin. Okei, Helmi, nyt kun on Tilt Museum käyty läpi, seuraava juttu, niin siitä sä oot varmasti innoissasi. Mennäänkö me sinne heti? Mennään. Että hei hei hodari ja etiäpäin. Toivottavasti kahvinkeiti ei oo päällä, toivottavasti kahvinkeiti ei oo päällä, toivottavasti kahvinkeiti ei oo päällä, toivottavasti kahvinkeiti. Okei, matkan varrella me nähtiin ihan sikaa hauska näköinen kauppa ja kattokaa millainen takki löytyy. Tämmönen Salama McQueen tämmönen takki. Ihan, toi on ihan sairas. Tässä on samanlainen Toy Story. Takki. Sitten tuossa Spider-Man tommoinen. Joo, Spider-Man takki. Tää on niin kuin, mitä mun mielestä tarkoittaa sana leija. Vitsi, tää on hieno. Tää on kyllä semmonen takki, jos joku saisi niinku kehuja. Toi on näin ei pitänyt käydä. Me ollaan shoppailtu ihan riittämiin kyllä jo. Okei, kai me on pakko säästää rahat. Niin. Me ostettiin se. Tietenkin me ostettiin se. Mut tää on niin leija. Eikä kellään muulla voi olla tämmöistä. Okei, meidän takana näkyy Helmin yksi lempikaupoista. Me ollaan useampana päivänä tuolla Sohossa kävelty jo tämän kaupan ohi ja kerrallaan käyty siellä. Helmi on oikeasti aika tarkka shoppailija, että Helmi ei osta ikinä mitään turhaa. Tuollakin kaupan sisällä viimeis kun pyörittiin, niin Helmi katsoi kaikki, että onpa ihana, mutta ei se ostanut mitään. Niin Helmi, tässä on sulle nyt 50 shoppailurahaa ja toivottavasti löydät sieltä jotain. Ai oikeesti. Tää on tiedätkö ne YouTube-haasteet. Tyttöystävä saa ottaa kaiken mihin koskee silmät sidottuna, mutta nyt sulle ei ole silmät edes sidottuna, vaan saat ottaa siitä. Kiitos, kun ei sun ois tarvinnut. Mulla on aika valmiit tiedot ja mitä mä haluan, koska mä oon käynyt täällä niin monta kertaa kattoo näitä. Tää se taitaa kuule olla. Heippa! Helmi on sovittamassa paitaa. Ja ainut asia, mitä mä mietin tällä hetkellä on se, että jätinkö mä kahvin keittimen päälle. Tadaa! Miltä tuntuu? Toi näyttää tosi hyvältä. Tosi hyvältä. Ja tietenkin tää on niin tiukka, että menee näin. Miten menee? Näin. Niin se on hyvä. Ja sitten tää. Leijauden lisäys on nää. Okei. Wow. Looking good. Coochie patootie. Okei. Jos mä mietin nyt ihan tarkasti, niin mä muistan sen, että mä pesin tai niinku kaadoin loput kahvit pois ja huuhtelin sen kahvipannun. Niin sen mä ainakin tein, mutta mä en muista sammutinko mä sen kahvinkeittimen. Treffipäivä on ollut oikein huippu, mutta nyt on se kirsikka kakun päälle. Tai sanoisinko kakku kirsikan päälle, koska tossa on vielä tommonen bang cookies. Bay cookies. Saat se bay. Niin testataan. Okei, tästä tulee kiva. Ostosten esittelyvideo. Mitäs meiltä löytyy? Okei, tää on maapähkinävoi suklaa kasa. Kattokaa tota töhnäisyyttä. Oh my god. Ihan hullua. Seuraavana s'mores cookie. Jos joku ei tiedä mikä on s'mores, niin siinä on niinku keksii suklaata ja vaahtokarkkia. Jenkeissä tää s'mores on iso juttu, että ne niinku leirin nuotiolaa niitä keksii. Ja Ella Helmin kokkikirjassa. Minkä? Suoraan Ella Helmin kokkikirjasta otettu resepti. Lähdetään testaamaan.
Tää ei oo yhtä semmonen paksu ja taikinainen, mutta tää on tämmönen, että kyllä sä tässä näette, että mitä kaikkea täältä löytyy. Oh my god. Sitä on tosi pehmeä ja täällä välissä on ihan aimo kerros tota vaahtokarkkia, niin se hittaa silleen hyvin. Jo on keksejä, eli paikan nimi oli Bang Cookies ja kyllä bängää. Kiitos treffeistä, Goo. Kiitos treffeistä, Goo. Ne oli ihan parhaat treffit. Nyt alkaa se jännittävin vaihe. No? No että, onko se kahvinkeitin päällä? Kyllä mä varmaan otin sen pois päältä, kun mä, tiedätkö, mä aina vaan vetänyt sen töpselin sitä irti, niin miksi mä nyt tällä kertaa olisin sitä? Onko se mahdollista, että meidän kämppä on tulossa? Ja... Se ei oo päällä, se ei oo päällä. Se. Totuuden hetki. Se ei oo päällä. Se ei oo päällä.